Sota- ja sotilashistoriassa viitataan usein huollon merkitykseen, taistelujen tai ylipäänsä sodankäynnin onnistumiselle. Arvioidaanpa nykyisellään, että noin 1/3 sodanajan vahvuudesta työskentelee tavalla tai toisella huollon tai niin kuin nykyään todetaan logistiikan eri tehtävissä. Kun puhumme joukkojen huollosta, sen erityisosa-alueista, kuten taisteluvälinehuollosta tai lääkintähuollosta, puhumme sodankäynnin onnistumisen kannalta välttämättömästä toiminnasta. Sukellamme suomalaisen huoltotaktiikan saloihin itsenäisyytemme aika. Dosentti, everstiluutnantti Juha Ratinen on ehtinyt kaukaa Kainuun prikaatista tänne etelään ja esitelmöi meille otsikolla Huollosta logistiikkaan ja etapeista verkostoiksi. Juha, ole hyvä. Herra puheenjohtaja, kiitän tästä mahdollisuudesta päästä puhumaan tuoreesta tutkimuksesta. Tuo tutkimus on siinä määrin tuore, että se ei ollut tullut vielä painostakaan, mutta niin kansikuva on mahdollista jo näyttää ja sen teille näytän. Siitä en puheenjohtaja kiitä, että sain aikaa 30 minuuttia ja väli on 100 vuotta ja 100 vuotta 30 minuuttiin, niin se vaatii tietysti jonkun verran tiivistämistä. Aion kuitenkin tarjota teille tämmöisen kronologisen läpäisyn, ei niinkään huoltotaktiikasta, huollon osa-alueista ja huollon johtamisesta, kuinka se niin aikanaan on sitten tuon 100 vuoden aikana kehittynyt suuntaan ja toiseen. Tämä on tietysti vaatii minultakin hiukan yksinkertaistamista ja varmaan on joudun joitakin kohtia jättämään vähän välistä. Kysykää niitä sitten tuossa lopussa, jos ne jäävät askarruttamaan. Vuonna 18 Suomessa ei ollut armeijaa, ei ollut huoltoakaan. Alkutilanne oli se, että rintamat muodostui suojeluskuntalaisista, siis rajauksessa olen jo käsittelen vain valkoisten puolen huoltoa, ja tarvittava materiaali hankittiin sotilaspiireistä ja omista kylistä ja kuljetettiin niille oman kylän pojille noiden etappijärjestelmän vyöhykkeiden kautta. Keskimmäisessä kuvassa näette rinkuloituna tuon oikean reunimmaisen kuvan, jossa Iisalmen suojeluskunta noitten vyöhykkeiden läpi Kuopiosta materiaalia lisää saaden, niin sai kotoa tuomisia aina tuonne rintamalle asti. Tämän kuvan myötä tilanne muuttui. Jääkäreiden ja etukomennuskunnan 75 000 kiväärin ja ampumatarvikkeiden myötä oli mahdollista perustaa joukkoja. Tuossa ajahetkessä, kun jääkärit seisovat Vaasan torilla, samaan aikaan kirkoissa oli käynnissä kutsunnat, jossa ei reserviläisiä, vaan aivan tavallisia ihmisiä kutsuttiin jääkärirykmenttien henkilöstöksi, mutta tuossa torilla seisoo näiden rykmenttien ja pataljoonien runkohenkilöstö. Nyt oli mahdollista tehdä siis sotajoukkoja, jossa organisaatiossa ei kyllä ollut vielä huoltojoukkoja, mutta tämä mahdollisti liikkeen ja toi myös sitten huollolle oman haasteensa. Muutama pakollinen organisaatiokuvia, niillä vaivaan teitä vielä tämänkin jälkeen. Päämajassa huolto oli organisoitu kahteen kohtaan. Ase-esikuntaa, joka nimensä mukaisesti huolehti tietysti aseista ja ampumatarvikkeista. Mutta huollollisesti ja toimitusketjun kannalta mielenkiintoisempi oli etappiesikunta, joka oli ikään kuin pienoiskoossa kaikki muu, mitä selustassa tarvittiin. Rahoitus, sotilaiden henkilökohtainen materiaali, eli intendentuurin tuottama materiaali, kuljetukset, lääkintä eli saniteetti, kenttä, posti, mutta myös viestiliikenne, jota tarvittiin toimitusten viemiseen, mutta myös korjaustoiminta, poliisiosasto pitämään järjestystä ja remonttihallitus nimestä huolimatta niin kysymyksessä oli eläinlääkintä ja hevosten täydennys, pappeja unohtamatta. Aika sekalaista siis.
No, jääkäripataljonien rykmenttien myötä liike mahdollistui ja olen ottanut esimerkin tähän Itä-armeijan hyökkäyksestä, jossa siihen asti käytetty rautatie ensimmäisen kerran jäi taakse ja tuo Ausfeldin ryhmä tai suunnitelmankin mukaisesti hyökkäsi tuolta Raudun kautta Raivolaan keväällä sohjoisilla kapeilla teillä. Ja kun kysymyksessä oli joukko, jolla ei omaa huoltoa sinänsä ollut, vaan sitä tuettiin hevosilla, jotka saatiin tuolta Raudusta etapilta, niin ongelmia oli tiedossa. Hyökkäys kuitenkin onnistui, Raivolaan päästiin, mutta täydennyks tapahtui isolta osin sotasaalismateriaalilla. 20-luvulle tultaessa ohjesäännöissä huolto näyttäytyi etappilaitoksena kotiseudun ja taistelualueen välisinä kuljetuksina, mutta eihän niitä 20-luvulla tarvittu. Silloin tarvittiin varuskuntia ja kun liike loppuu, niin huoltokin muuttaa muotoaan. Huollosta tulee intendentuuria ja taloudenpitoa. Tässä 20-luvun kuvia intendentuuritarkastuksesta ja keittiöstä varuskunnista. Materiaalia ei liikuteltu paikasta toiseen. No siihen on kuitenkin varauduttava, jos aikoo sotaan varautua. 20-luvun lopulla perustettiin huollon ohjesääntötoimikunta. Ja olen tässä nyt neljästä vaikuttajasta kuvannut kaksi, jotka vaikuttivat huollon kehitykseen eniten. Leonard Grandel ja Harald Bruusin. Ja tässä on hyvä mainita se asioihin vaikuttanut tosiasia, että jääkäreissä ei käytännössä ollut huolta koulutettuja. Neljä intendentuurikurssin käynyttä kyllä oli, mutta he eivät sitten vaikuttaneet tähän huollon jatkokehitykseen. Mutta tässä ansaitusti kaksi ohjesääntötoimikunnan vaikuttajaa. No sitten huollon johtamisesta. Vuonna 1927 huolto oli aika lailla tuon päämajan etappi esikunnan mukaisesti jaettu huoltoelimiin siten, että kaikki mahdolliset huollon huoltolajit olivat siellä edustettuna ja myös ne, mille ei oikein paikkaa löydetty, kuten oikeudenhoito esimerkiksi. Mutta nyt käytännössä jokaisen näistä elimistä johtajalla oli vastuu toimitusketjun alusta loppuun saakka. Ja tämä tietysti aiheutti sen, että kuljetuksia, jotka tunnistettiin huoltoa yhdistäväksi tekijäksi, ei johtanut kukaan, vaikka siihen tuo toimisto 4 tuolla kuvan alareunassa olikin varattu. Vuonna 1929 pidettiin suuri huollon sotaharjoitus, huoltosotaharjoitus. Ja tämän taustalla oli huollon kehitystyö, joka oli tehty sotakorkeakoulun diplomitöitä hyväksi käyttäen. Töissä oli parempia onnistumisia ja heikompia onnistumisia, mutta paras onnistuminen ainakin niin tuota ohjaajien mukaan oli Urho Tähtisellä, jonka diplomityön täydennysjärjestelmälle annettu nimi rengastäydennysjärjestelmä. Tähtisen diplomityöhön on hyvä pysähtyä hetkeksi, koska tämä rengastäydennysjärjestelmä, vaikka nimi unohtuikin pian, on kestänyt aikaa. Tähtisen idea oli yksinkertainen. Hän perusti tämän kylmästi matematiikkaan, tämän täydennysjärjestelmän kehittämisen. Eli taustalla oli matematiikka ja tuliannos ja sitten ammuttujen patruunoiden käyttö ajan suhteen. Tuliannoksilla, joita noissa portaissa oli, niin saavutettiin tietty aika ja kun lähdettiin täydentämään saman tien, niin saatiin matka, kuinka kaukana seuraava porras saattoi olla.
Myös nämä portaat kuin sitten jakopaikat ja täydennyspaikat saattavat olla niin täällä armeijan aikanaan käyneille tuttuja, mutta ja ne ovat vielä tuttuja tänäkin päivänä, joten Tähtisen nämä nimitykset ovat kestäneet hyvin aikaa, vielä 100 vuotta tutkimuksen jälkeenkin. Tähtinen tunnisti sen, että huolto on kuljetusprobleemi ja se on se yhdistävä tekijä tähän kaikkeen. Vuonna 1929 tässä huoltosotaharjoituksessa asiaa testattiin samassa paikassa kuin Ausfeld oli aikanaan keväällä Sohjossa kärriensä kanssa ollut ongelmissa. Portaat oli harjoituksessa hyvin nähtävissä, raudussa löytyi makasiiniporras, täydennyspaikkaporras löytyi tuosta Raivolan ja raudun välisen tien tasalta ja jakopaikkaporras löytyy kohti Valkjärveä menevän tien puolivälistä. Samaan harjoitukseen liittyy myös tuo huoltoluentosarja, jota voitaisiin pitää ensimmäisenä huollon ohjesääntönä, vaikkei se kovin yksityiskohtiin menekään. Joka tapauksessa tämän harjoituksen jälkeen niin tämä järjestelmä todettiin toimivaksi. Sotaharjoituksessa testattiin myös huollon johtamista. Tämä huollon johtamisen mallin oli rakentanut Eero Kuussaari tuota harjoitusta varten ja laittanut tuohon huoltoelimien väliin huoltopäällikön. Tämä Kuussaaren ajatus oli saksalaista perua, saksalaista kenttäohjesäännöstä 1906, ja rinnalla oli ranskalainen ajatus edellisen kuvan huoltolajien itsenäisestä asemasta, jossa jokainen huoltolaji johti koko toimitusketjua. Suomalaiskansalliseen tapaan niin muutos aiheutti kipuilua oman alueen ja reviirin puolustamisessa, erityisesti lääkäreissä, eläinlääkärissä ja sitten ranskalaiseen organisointiin uskovissa, kuten esimerkiksi Airossa. Ratkaisuja ei saatu aikaa tästä johtamismallista. Huollon osuudeksi vakiintui talous, taisteluväline, lääkintä ja eläinlääkintä ja erikoishuolloksi sitten viestin ja pioneerien oma huolto. Ratkaisumalli oli kompromissi. Tarkoituksena oli valita jompikumpi, saksalainen tai ranskalainen malli myöhemmin, kunhan kokemuksia olisi saatu. Omassa mallissa huoltopäällikkö vastasi kuljetuksista ja taisteluvälineistä, määritti paikat, tiestön ja kuljetukset, ja tämä oli nimeltään huoltotaktiikkaa. Mutta huoltopäälliköllä ei ollut asiaa joukkosidonta paikalle, siellä määräsi lääkäri ja määräsi sen, että mitä siellä tapahtuu, ja tämä oli huoltotekniikkaa. '30-luvulle tultaessa päästiin ensimmäisiin ohjesääntöihin. Kenttäohjesääntö tunnisti taistelukentälle tai alueelle kotiseudun ja sotanäyttämön ja sotanäyttämölle vielä tukivyöhykkeen. Huolto vyöryi tuolle alueelle rautatien avulla eri säännöstelyasemien kautta kotiseudun varikoista tai sotasairaaloista taaksepäin liikkuen aina tuonne taistelualueelle purkamisasemalle, jonka läheisyyteen makasiinit ja kenttäsairaalat perustettiin aivan samalla tavalla kuin tuossa 29 vuoden huoltosotaharjoituksessa. Tuon punaisen pisteen kautta pääsette tähän seuraavaan kuvaan kiinni. Eli tuo punainen piste tuolla purkamisasemalla kertoo, että kenttähuoltokin alkoi tuossa vaiheessa olla hahmottunut. Eli nuo toimitusportaat, jotka Tähtinen tuossa työssään hahmotteli, näkyvät esimerkiksi ampumatarvikkeiden jakopaikkana, täydennyspaikkana, kenttämakasiinina ja kenttävarikkona tuossa kuvassa tuon
ylhäältä tulevan tien varressa. Portaina siis. Sotien aika. Monelle pettymykseksi voin todeta, että sotien aikana ei tapahtunut juuri mitään kehitystä. Ehkä se johtuu tuossa, tai sanotaan talvisodan aikana, ehkä se johtuu sodan lyhyydestä, ne ongelmat johtosuhteesta tuolla esikuntapäällikön takana tai huoltolajijohtajien oman reviirin puolustamisessa eivät päässeet tuon kiivaan sodan aikana esille. Isoimpana muutoksena oli se, että taisteluvälinehuolto siirtyy huoltopäälliköltä tykistöpäällikön tai komentajan vastuulle ja syytä tähän voidaan ajatella olevan esimerkiksi se, että puolustustaistelulajina oli siinä määrin ennustettavaa, että painopisteen tiesi parhaiten tykistöpäällikkö, ei huoltopäällikkö. Samaan aikaan elettiin muutoksen tuulia siinä, että käytetäänkö hevosia vai kuorma-autoja. 20-luvulla ehkä kuulostaa hullulta, mutta Kannaksella ajateltiin käytettävän näitä hevosia. Tuossa vasemman puolimmaisessa kuvassa niin kuin käytettiinkin. Ja Laatukan pohjoispuolella taas kuorma-autoja, vaikka tiestö siellä oli vähäistä. Ja tässä varmaan selittävä tekijä oli rautatien vähyys. No, välirauhan aikana panostettiin sitten kuorma-autoihin. Tarkoituksena oli siinä vaiheessa, tilaukset toki oli tehty jo talvisodassa 4000 kuorma-autolle, mutta tarkoituksena oli aluksi puolustaa salpalinjaa tai salpalinjalla. Organisointikin muuttui. Nyt nuo pioneeri ja viestikomentaja siirtyvät tuonne divisioonakomentajan alle. Kaasunsuojelukomentaja oli ilmestynyt myös rosteriin. Heillä oli jokaisella oma huoltonsa, niin kuin ennen talvisotaakin. Ja taisteluvälinehuolto siirtyy tuonne tykistökomentajalle. Huoltopäällikön vastuita karsittiin, kuljetukset jäivät edelleen hänelle, samaten kuin se huoltotaktiikka, mutta hän jäi ainoana tämän esikuntapäällikön alaiseksi näistä komenteista. Se ei tietenkään ainakaan parantanut tai nostanut asemaa. Lisäksi kun vielä taisteluvälinehuolto vaati tarkkaa ja jatkuvaa yhteistyötä tykistöpäällikön kanssa, erityisesti nyt kuljetusten osalta. No toisin kävi. Taistelulajiksi tuli hyökkäys. Jatkosodan tiet vaan olivat huonoja, eikä nuo kuorma-autot olleet ehkä parhaita just tuon Laatokon ja Äänesen väliin. Sotien aikana oltiin syyllistetty passiivisuuteen. Parhaiten se näkyy tuossa Kannaksella kesäkuussa 1944. Kannaksen eli eri linjoille ja niille portaille oli varastoitu paljon ampumatarvikkeita, josta ruvettiin muuten käyttämään nimeä porrastus, kun niitä oli enemmän kuin tuliannos. Nopeasti edenneen 1944 läpimurrossa, niin siinä menetettiin paljon materiaalia, erityisesti ampumatarvikkeita, kun niitä ei keritty evakuoida pois ja kuljetuksien johtamisessakin oli epäselvyyksiä. Tämä oli niin perua siitä, että erityisesti tuolla Kannaksella nokittelu huoltojohdon ja tykistöjohdon välillä oli jatkunut jo pari vuotta. No, kesäkuussa 1944 huollon johtamisen ongelmat konkretisoituvat. Ja kaikki meistä on kuulleet Viipurin byrokraattisista granaateista, Rautakorvesta, joissa ei enää ei paperit riittäneet, vaan täytyy konepistoolilla granaatteja pyytää. Syyllisiä on etsitty tähän päivään asti. En aio antaa teille tässä nyt syyllistä enkä vastausta, mutta totean kuitenkin sen, että se
kenen olisi pitää huolehtia, että ne granaatit siellä olivat, niin oli tykistöpäällikkö. Asioiden, tai tämä asia vaikutti siten, että tuossa kesän päätteeksi Mannerheim käski, että kaikki huolto keskitetään huoltopäällikölle nimenomaan tämän kuljetusongelman ratkaisemiseksi. Mutta sota loppui. Tämä tilanne ei kerinyt koskaan vakiintua. Ja kun kotiutettiin, valmentokomissio tuli maahan. Pariisin rauhansopimus rajoitti miesmäärää. YYA-sopimus käski puolustautua kaikin käytettävissä olevin voimin. Ja uhkakin kääntyili länteen ja epäilykset itään oli olemassa. Kukaan ei kaivannut huoltoa. Ne kaikki miesmäärärajoitteen sisällä olevat sotajoukot, joita voitiin perustaa, niin ne oli tietenkin käytettävä taisteluvoimaan. Huollosta tulee työvoimavaltaista. Tuossa on omin käsin piirtämäni kuva tästä tilanteesta, jossa Suomi oli kahden tulen välissä. Toimitusketjua ei tuosta tilanteesta voi levittää minnekään. Kaikilla hankinnoilla oli poliittinen jalanjälki. Jos tänään hankinnoilla on hiilijalanjälki, niin silloin tuli poliittinen jalanjälki. Ja hankinnat voitiin suunnata vain muutamaan maahan. Tuosta pattitilanteesta kaikki tietää asian olen, tai alueellisen puolustuksen olleen ratkaisuavain. Sieltä ylös nousuu 50-luvun puolustusasema, 60-luvun puolustusvyöhyke. Eivät tuoneet huoltoon mitään muuta kuin huoltokomppanian uudeksi niin tuota yksiköksi, mutta huoltoupseereita ei koulutettu. Huolto oli työvoimavaltaista. Erikoistuminen oli osittain tekniikan kehityksen myötä sanelema. Ja niin kuin sanoin, niin kahden tulen välissä ei tuota toimitusketjua voinut rakentaa. 70-luku oli sitten se vaihe, jossa saatiin jotain aikaan, mutta sen tausta oli tuolla kannaksella. Eli vuonna 54 ydinaseiden ollessa niin tuota uusi elementti taistelukentällä Kauko Räsänen ja Aulis Salovaara tekivät tutkimuksen huollosta suurtaisteluolosuhteissa. Mallina oli tuo 44 kesän hyökkäys ja tapahtumat. Heidän johtopäätöksenä oli se, että tuonne taistelukenttään taistelualueen lähelle tuli varata pienet, ketterät huoltojoukot, jotka pystyivät kuljettamaan kalustonsa mukana. Tuhoutumisriski oli olennaisesti iso. Prikaatin huolto oli vain varastopaikka, josta materiaalia noudettiin ylempää tai sitten noudettiin sieltä alempaa huoltotaukojen aikana. Alhaallahan ne tauot tiedettiin. Vasta tuolla ylempänä oli mahdollista varata huollon reservejä ja suunnata sitten painopisteeseen tukea tilannekuvan mukaan. Nämä herrat Räsänen tässä Everstinä myöhemmin kenraalina ja huoltopäällikkönä yhdessä Salovaaran kanssa pistivät nämä ajatukset toimeen sitten 70-luvun alussa. Mutta uusi mausteen, kun sitä toimitusketjua ei ollut, niin tarvittiin omien resurssien maksimaalista hyötykäyttöä. 70-luvun alussa nousi ajatus paikallishuollosta ja alueen resurssien hyötykäytöstä. Huollolle oli tarjolla ottoajoneuvoja, ei omia vehkeitä. Kuvassa näkyy ruokaloita, sairaaloita, keittiöitä, polttoaineen jakelua ja muuta kuljetustoimintaa. Nämä kaikki resurssit olivat valmiina alueella ja niitä voitiin hyötykäyttää. Tätä sanottiinkin paikallishuolloksi. No, nämä elementit alueellisen puolustuksen ensimmäisestä
kehitysversiosta kävivät tarpeettomaksi sen jälkeen, kun Neuvostoliitto hajosi ja uhkattomuus oli meillä niin pääraapimista aiheuttava asia tuossa 2000-luvun molemmin puolin. Nyt toimitusketju aukeni ja asioita voitiin katsoa laajemmin. Niin kun katsotte kuvan toiseen reunaan, niin tuotanto on globaalia ja maailmanlaajuista ja se voidaan toimittaa taistelukentälle, kunhan vaan tiedetään, että kuka tarvitsee ja missä. Eli informaatiovirran osuus tässä logistiikassa kasvoi kovasti. Kuva on vuodelta 2006, kuvaa puolustusvoimien logistiikkajärjestelmää, mutta samalla myös tuota muutosta siitä alueellisesta taistelusta. Tuo logistiikan ketju oli peräisin, tai siinä oli ainakin NATO-sävy jo silloin, ja samoin oli tuossa kehitystyössä, jossa kenttävuoltoa silloin kehitettiin noina vuosina. Unohdin yhden kuvan tästä esityksestä ja piirsin sen teille tuohon flappitaululle. Ja siinä näkyy se muutos, joka tapahtui johtosuhteissa tuolloin, eli huoltokomppanioiden ja tietovirtojen kautta voitiin nuo huoltoyksiköt verkostoida. Näin ollen ne olivat kestävämpiä ja nuo huoltokomppaniat jaettiin huoltolajeittain NATO-periaatteen mukaisesti siten, että ainoastaan tuo lääkintä on tämmöinen pieni kummajainen, se ei kuulu tuolla yhdysvaltalaisessa jaossa logistiikkaa ollenkaan. Mutta täydennykset, kuljetukset, kunnossapito ja meillä huoltopalvelut, mutta yleensä taitaa olla field services tuolla Natossa. Nyt tässä kuvasta näette muutoksen sitten kenttähuollossa, jossa sitten on tullut elementtejä tuolta siviililogistiikasta, erityisesti tuon konttilogistiikan kautta. Ja konttihan mainio väline. Noista ei tiedä, onko sillä sisällä miljoonien arvosta tavaraa vai ovatko ne tyhjiä. Ne antavat jo tietysti itsessään suojan tätä kautta, varsinkin kun niitä on paljon ja niistä ei tiedä, että minkä tuhota. Kentän konteista 2/3 on muutenkin tyhjiä ja 1/3 on vaan täynnä, jotta tuo toimitusketju toimii. Alueellisen puolustuksen ja tämän uuden kehitystyön olen tiivistänyt tuon yhteen kuvaan. Tuossa alhaalla näkyy nämä paikallishuollon resurssit sieltä 70-luvulta, jonka päälle tuo konttilogistiikan verkostunut huollon johtamisrakenne on tuotu taistelukentälle ja tuolla takana on sitten tuotanto, missä se sitten milloinkin on. Mutta tämä informaatiovirta on mahdollistanut tämän rinnakkaisen tukeutumisen ja sitä kautta tuon verkoston kestävyyden. Herra puheenjohtaja, esitykseni on tässä vaiheessa ohi ja mulla on mahdollisuus tietysti vastata kysymyksiin, jos aika antaa myötä.